Moikka kaikki kaverit! Niin. Tää on päivitysvideo siis. Siis mä en tiedä mikä mua vaivaa, mutta mun on hankala keskittää tällä hetkellä. Mut ei anneta sen niinku häiritä meitä millään tavalla. Mut niinku tässä päivityksessä tuli siis uusi rase tänne Tähtiloisteen hevostilaan. Ja se on näkö vaan tossa. Okei, no mä teen sen. Tästä vaan. Joo. Oho, hui. Tää kääntyy nopeasti. Pitääks tässä pujotella? Ei. Oh god. Siis. Miten SSO olettaa, että mä pystyn tekemään? Miten SSO olettaa, että mä pystyn niinku tekemään tällaisen kilpailun, kun mun keskittymiskyky on jossain muualla kuin siellä, missä sen pitäisi olla tällä hetkellä. Joo. No sehän meni tosi hyvin. Mutta oli toi ihan kiva kilpailu. Vaikka niinku en tiedä, onko se lännenratsastuksessa oikeasti tollasta, mutta ihan kiva. Ihan kiva. Ja nyt täältä saa sit niinku 800 expaa. Se on aika paljon sille, jos miettii. Et kun tekee noi kaikki, niin sit saa vaan 800 expaa. Okei, no sit sen lisäksi kaikissa kaupoissa on nykyään tämä interfeissi niinku kaikissa. Joka ikisessä kaupassa, mitä tässä pelistä löytyy. Mä voisin mennä vaan jonnekin random kauppaan nytten. Minnekään kauppaan menisin. Ja sen lisäksi myös kaikki kahvilat niin on jotenkin niinku silleen jaoteltu, että niinku on jäätelökahviloita ja ravintoloita ja sit ihan kahviloita ja jotain. Ja sit niissä myydään niinku sen perusteella erilaisia juttuja. Mikä on vissiin ihan silleen hauskaa, luulisin. Joo, vau, wow, siistii. Tää on kyllä paljon kivempi interfeissi. Tykkään ainakin itse. Paljon enemmän tästä. Helpottaa paljon shoppailua, mikä on tosi mukavaa. Joo, sitten. Itse asiassa. Niin, mennään Morlandiin. Tässä päivityksessä ei oikeesti tullut melkein mitään. Tässä tulee joku 2 sekunnin video oikeesti. Mut ei se mitään. Sen lisäksi myös kaikki ne kuortterit sieltä Marleilta ja kaikki appaloset ja kaikki ne, niin siirrettiin Horse Marketille. Et ne ei enää oo siellä, että siellä on vissiin sitä aika tyhjää. Mikä on aika surullista silleen ehkä. Mut niin, no niin. Täällä on, mitä? Tässä ei oo ennen varmasti ollut tommoista juttua. Mutta joo. Tosi hieno. Ainakin siitä saa hyvät statsit. Sopii näitten mun hiusten kanssa tosi hyvin. Joo, mennään käymään siellä Marleilla, koska mun nyt kiinnostaa ihan, että miltä se näyttää tällä hetkellä. Ja älkää sit kysykö sille, mikä tää heppa on tai mistä on tullut, koska mä en halua selittää. Niinku en halua selittää, että mitä tapahtuu. Mutta tän nimi on Kattila. Tai se lempinimi. Tän hepon. Mä en aio siitäkään avata yhtään sen enempää, että mistä se tuli. Mutta sanotaan vaikka silleen, että Tyyny ja Fasu kiusas mua. Wow. Täällä on niin tyhjää. Täällä ei oo mitään. Niinku oikeesti. Täällä on vaan noin mustangit. Täällä on niin vähän hevosia. Tää näyttää hirveän pelottavalta. Mut niin. No, ne on sit Horse Marketissa nykyään. Ja sitten ensi viikolla tulee niitä merihevosia. Ja mä haluan ainakin ostaa sellaisen. Mä en tiedä, ootteko te nähneet, mutta mä nyt laitan tähän ruudulle, että tällaisia merihevosia tulee. Ja näistä on monella ollut sellaisia niin kuin ristiriitaisia mielipiteitä. Tai niin kuin ei, vaan tästä on ollut paljon
mielipiteitä näistä hevosista, että jotkut ei tykkää yhtään, niiden mielestä on ihan turha asia. Mut sitten taas on niitä, joiden mielestä on tosi kiva juttu, ja mä itse kuulun siihen porukkaan, että mä ainakin haluun tollasen merihevosen, koska miettikää nyt silloin evät ja kaikkea. Sitten se voi vaan näyttää sellaiselta kalalta. Ja mä ajattelin, että mä antaisin sen nimeksi varmaan sitten Siihorse. Koska, niin, mun mielestä se sopisi sillä aika hyvin, mutta kai sillä voi jotain muutakin antaa. Voitte vaikka ehdotella jotain hienoa nimeä, ja siis en ajatellut ostaa molempia vaan toisen, mutta saa nähdä mitä sitten käy, kun mä näen ne paikan päällä. Entä, että, niin, en tiedä, ihastunko niihin sitten niin paljon, että haluankin ostaa molemmat, mutta tällä hetkellä ainakin nostan vaan yhden. Koska mä nyt niinku yritän olla kuluttamatta mun kaikkia rahoja, koska, niin, se ei olisi kauhean kivaa. Mutta ei tässä päivityksessä oikeasti tullut mitään muuta. Puolet tästä videosta on ollut vaan sitä, kun mä oon vaan juossut täällä onnekin suuntaan näksä tietämättä, minne mä oon menossa. Oh, täällä on ponichampi. Moikka Lumin klubilainen. Joo. Niin, no kiitos kun katsoitte tämän videon ja me nähdään ensi videossa, eli sunnuntaina. Siihen saakka se olisi. Oh my God.